Muistan sen kapinaa ja kun siinä varusteltiin niitä sota-asioita ja muita. Vaikka mähän olin silloin jo jotain, vaikka vielä nuori. Semmoinen loppu alle 10 vuotta vanha oli siihen aikaan, kun se kapina alkoi, mutta muistan hyvin sen kotoajan, kuinka siellä oltiin sitten silloin jo, kun oli kapina menossa, että rupesi menneen kaikki pulat. Kun tämä linjahan meni tästä Ylöjärvi ja Tampereelta lähti, perääntyy se kaiken huonompi aika, kun ne hävisivät täältä Ylöjärveltä, niin se lähti perääntyy sitten, meni, kun sehän meni Kuruun ja sitten Kurusta Vaskivedellä oli ne taistelupaikat. Kun ei silloin oikeastaan taisteltu, ne välimaastot, metsät ja ne välit ei ollut, mutta silloin Vaskivedellä sorittiin, nehän ampui silloin tykillä sinne Vaskiveteen ja Vaskiveteestä sitten aina ylöttivät ampuun tykillä jo siihen Vaskiveden seuraan saakka. Ja ne venäläisten tykki meni tykin piippuun rakentu ammus, niin ne venäläiset ei enää Vaskivettä yrittänyt vallata, niin ne lopettivat ja se loppui siihen sitten, ettei se mennyt enää. Mä muistan sen ajan hyvin, kun tosiaan mentiin sitten Kulmalastakin sen päätien varressahan meidän kokoon siellä, niin me mentiin sitten sinne mettäkin, kartanon maalla olevaan, niin mettään asumaan väliaikaisesti siellä Vermaan kartanon renkien mettähuoneisiin mentiin asumaan sen lopuksi aikaa. Joo, me mentiin karkuun ne piiloon ja jätettiin lehmät ja hevoset ja kaikki ne omin päinsä sinne talleihin sitten, kun ne oli mettäkämpiä. Mun kotoni oltiin siinä kilometrin päässä sitten paossa ja kartan oli rakennuttanut semmosia rengin kämppiä, että ne meni sinne sitten niinku jos lomaakin piti, niin oli sitten siellä metsäkämpissä lomaaja. Se vähineri loppui sitten se sota. Kyllä se pelotti, se oli semmoinen, että sitä ajattelin, että piiloon pitäisi päästä, kun meillä ei sitten jäänyt kotoakaan muuta kuin hevonen. Kun hevonen oli siellä rintamalla. Isä oli siellä rintamalla venäläisten hallussa. Se oli hevosen kanssa siellä ja sitten rekkiäkin korjattiin sitten sen jälkeen. Isä sanoi, että hän suojautuu paremmin, kun hän oli suuren kivinavetan takana. Ja se venäläinen ampui tykillä paljon sieltä vuoresta siihen isään, mutta se
että meni ylitse, kun se joutui ampuu venäläisen sen suuren kivenavetan ylitse. Niin isä sanoi, että hän suojautui, säästyi siinä sitten ihan, että kun sen kivinavetan ansiosta, kun se oli kivinavetta edessä, niin ne meni ne tykinammukset ylitse, putosi siihen taakse. Se oli puolustamassa venäläisiä, ettei ne pääsisi tulemaan. Se oli sieltä suojeluskuntalaisten ansiosta isän venäläisiä vastaan sotimaan, kun nehän oli sitten suojeluskuntalaiset vihollisia suomalaisille. Oli se semmoista henkilötaistelua, se oli se, katsottiin, että kuka on kannattaa Venäjää ja kuka Suomen suojeluskuntaa. Silloin oli suojeluskunta jo toiminnassa. Vaskun kyläläisiä oli suojeluskunnassa ja kovia harjoituksia teki suomalaiset suojeluskuntalaiset. Että kyllä siinä semmoinen kova taistelu. Vastakkain taistelu oli venäläisiä ja suomalaisia vastaan, että Suomen oli halu voittaa se kapina lainkäyttäen siihen, mutta se kesti sitten kuitenkin aika kauan, mutta ei Suomen hävinnyt sitten lopuksi, se oli, jäi voitolla. Kyllä mä ne ajat muistan, vaikka mä olin 8-10 vaiheilla, niillä vaiheilla. Oli siellä niin pöydän nuukaa, oltiin leivän kanssa, että viljan kanssa oli leiväntekoa aika vaikeaa, että sitä ei tahtunut saada. Munkin kotonani oli siihen aikaan kyllä vielä 4-5 lehmää ja sitten muita sikaa kasvatettiin, että sillä lailla vaan yritettiin, että sai sitten toimeentuloa sitä omasta tuotu. Mutta kyllä se aika lailla se ihmisen pisti vakavaksi vähän, että kun ei enää lopuksi ruvennut saamaan mitään. Että se oli aika lailla viljan saantikin, ruiskin oli vaikea saada leipää, ettei sitä meidän leipää saada. Että se oli vaan niin hyvin kuivasti syötävä. Oli se aika lailla katkeraa aikaa, se sotaa kyllä sitten loppumaan halusi mielellä. Siitä jäi semmoinen pohja katkeruus. Se jäi pikkasen suojeluskuntalaisille se katkeruus, kun sinne tuli kuitenkin sitä häviöikin, mutta meni sitten läpi, että taas tuli sieltä puolelta vihaa, että kun suojeluskuntalaiset tuhosi ja laittoivat siihen malliin, ettei tahtunut saada mitään. Jäi semmoinen vieläkin, kun kuulen, että siellä aina on äkkiä vedetään sivukieli, että perkeleen suojeluskuntalaiset, kun pistivät elämän niin katkeraksi. Että kyllä se katkeruus siellä kalvaa molemmin puolin. Se on taas sitten punaisten puolelle jäi semmoinen katkeruus, että kostan haluaa, että vielä mä kostetaan.
semmoinen sisällinen. Se ei itämä. Mutta ei, kyllä se oli, kyllä se niissä molemmissa puolissa oli vikaa.